Kolmas lähtö aloittaa tuota 6-5 pelin on Leppävaaran Rotariklubin lähtö ryhmäelämi verisille 2100 metriä. Se on käsiohjelman mukaan. Lop 3, linjalla för van Brug de Hestart, voitetuksen 100 meter. Totoseksi vem spelet se första avdelning Chöres program meilikti. Lähtöauto liikkeelle, start nirrun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys 6, Kartan Tekailo hakemaan kärkipaikkaa ulkoradoilta. Kiihdytykseen laukkaa 4 Super Classic ja mennään ensimmäiseen karteeseen. 1 Alert ja Kempö puolustaa johtopaikan sisäradalta. Näin 6 Kartan Tekailo hakee paikan sen kannoilta. 7 Dukes on avannut myös hyvin ja taivaltamalla toista rataa ensimmäiseksi. Kolmannessa sisällä 2 Sacramento S, 4 sisällä 3 Ypä ja Here I Am. Hylätty 4 Super Classic, pitkä laukka. Hylätty 5 Ouden tili, pitkä laukka. Hylätty 4, hylätty 5. Avauspuolikas mennään aikaan 11,5 on 1,5 kierrosta matkaa maaliin tuota 6-5 avauksessa ja 10 Starito kiertää toisen radan letkan vetäjäksenä. 10 Dukes saa paikan toisesta parista ulkoa. 8 Kleine Maaria, kolmantena toista rataa, neljäntenä 12 Brilliant Player, 5 sisällä on 9 Ina Star, 6 sisällä 11 Ice Cube. Ollaan kaartumassa etusuoralle. Porukan hännillä viimeisenä pelisuosikki 5 Uuden Tilli ja numero 5 Uuden Tillin juoksu on hylätty. 1000 metriä 15,0 ja kädessä jatkaa 1 Alert Kempe, sen takana 6 Quartam de Galo, 10 Starito on toista rataa ensimmäisenä takanaan, 7 Dukesa, 2 Sacramento ja 3 sisällä, 8 Kleine Maria kolmantena toista rataa pitkin ja tallikarteista on 8,5 metriä matkaa maaliin. 3 Ypärä Here I Am, 4 sisällä, 5 sisällä, 9 Ina Star, 4 ulkona 12 Brilliant Player ja porukon hänillä 11 Ice Cube. Mennään viimeistä kertaa takasuoralle 1 Alert Kempi jatkaa kärjessä 6 Quartam de Galo sen takana vailla Kiri Tila, 10 Starito toista rataa ensimmäisenä ja kolmas puolikas kärjelle aikaan 17,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja kaukaa takaa kirin 12 Brilliant Player, mutta kädessäkin vauhti kiihtyy. 1 Alert Kempo on johtanut juoksun jokaista metriä. 6 Quartam de Galo on sen takana vailla kiri tilaa. 10 Starito sen rinnalla toista rataa pitkin. 3 sisällä 2 Sacramento S, sillä ei myöskään ole kiri tilaa. 7 Dukesa toisena toista rataa pitkin ja kärjessä lisää vauhtia 1 Alert Kempo. 6 Quartam de Galo tulee aivan johtavan puserossa. 10 Starito on toisella radalla. Loppusora tullaan 150 metriä matkaa maaliin ja 1 Alert Kempi johtaa ja nyt sen takaa saa kiritilaa 6 Quartam de Galo ja kiritila on saanut myös 2 Sacramento S. 1 Alert Kempi vetää kuitenkin maaliin saakka kakkosesta tiukempaa numeroiden 6 ja 2 kanssa, mutta tuota 6-5 avaus numerolla 1 Alert Kempi. Viimeiset 500 metriä 13,5, 7,5 metriä 13,5. Seuraavan lähdön 4, esittely 5 minuuttia, 5 minuutter till defileringen loppfyra. Lähdön 3 voittajaksi vahvistetaan numero 1 Alert Kemp, 15,0 voittoaika. Kuusi-viisi kierros käynnistyy numeron 1 Alert Kemp komella keulavoitolla. Kerro Tuomas Korvonen kiihdytyksestä. No, tämä on tosi nopea. Mä katselisin alussa siinä niitä lähempiä hevosia. Niistä ei ollut uhkaa. Sieltä ulkoa tultiin tosi kova. Piti siinä pikku palaa ajaa siihen kaarteeseen, että sai pidettyä sen keula. Mutta helposti tämä vastasi sen. Ja sen jälkeen rauhoittui tosi hyvin siihen keulaan tuon seuraavan 700 metriä. Ja pikkuisen oli siinä painetta, mutta sai aika hyvin hallita tuota juoksua. Niin
voittotot sitten niin kuin varmasti sanotaan näin, että tietenkin tämän päivän salaus, että tosi hyvä rata nyt, kesäpinta, pitävä napakka, hyvä lähtöpaikka ja kaikki kengät pois, niin siitä oli varmaan etua tälle. Niin, olisikin kiinnostanut, että minkä takia tämä vuoden ensimmäinen voitto tuli ikään kuin vasta nyt, onko aiemmissa starteissa ollut jotakin murheita? No kyllä se näkee katsoa lähtönumeroita, niin tämä on keulasta ollut parhaimmillaan aina ja tänään oli pitkästä aikaa mahdollisuus ajaa keulasta, että se on aika yksinkertaista välillä tämä homma. Onnittelut. Kiitos. Esittelyyn 3 minuuttia. Defilering om 3 minuuttia. Lähdön 3 Leppävaaran Rotariklubi lähdön voittaja on numero 1 Alert Kemp. Ravintalli Kemppi on Alert Kempin kasvattaja. Keijo Juntunen Kouvolasta omistaa. Tuomas Korvenoja valmentaa ja ohjasti voiton. 15-0 oli voittoaika. Oikein lämpimät onnittelut. Aalbergin kartanossa toimiva Leppävaaran Rotariklubi tukee monia hyväntekeväisyyshankkeita sekä yhteistyössä muun muassa Espoon kaupungin kanssa paikallisia projekteja, kuten koululaisten yrittäjäkasvatusta ja senioreiden hyvinvointia. Esittelyyn 2 minuuttia, defileringom 2 minuuttia.